No se olen minä tässä, morjesta. Siellä menee toi... No. Oi, suukeli. Niin. No Facebook tietysti päällä. Jonkinmoista keskustelua ja tietysti haltti nettiradiota tässä niinku ohessa. Ja Pirkko olutta. Ja mä niin mietin, että kun mä tein jalkaa. Hän pystyy jotenkuten niin kävelemään. Jotenkuten kävelen, niin olisikohan tää nyt sitten niinku tämmöinen niinku vaihtoehto, että niinku, kato, kun ei tarvi sillä niinku kävellä. Kävellä ei tarvitse paljon, niin jahas siellä tuli toi yksi golfipallo. Mä pystyn kuitenkin jotenkin jalolla pystyn olemaan, mutta mä muistan, koska mä oon viimeksi puttaillut. Siitä on aikaa. Kiitos, kun tommonen pallo tuohon tuli. Valaistusta. Toi nyt ei varmaan valaise paljon. Mutta kokeillaan nyt tämmöttelä niinku jalkastepillä. Laitetaan toi yksi tyyny tonne niinku taakse, että ettei se niinku kauheita kolinaa vetäisi. Tässä tosiaan ei paljon tilaa tälle puttausmatolle. Tuolta otamme putterin. Ei millään kallaveillä nytten puttoilla todellakaan. Tää taitaa olla tää Spaldingi. Spaldingi SPI. Tämmönen. Ja kokeillaan sinne pirut. No niin, ja kissa tuli siihen heti. Sitten on aikaa, kun... Ei, menes nyt, hei. Niin kokeillaan vaikka yhdellä kädellä sitten niin tonne noin vetästä tonne. Messää sinne kissa niin kuin tonne toiselle puolelle. Ei, kato. Kissa, me sinne, kato sinne, meet sinne. Tuolla on areenapaikka, tonne, makkara siellä. Niin kokeillaan nyt tää ihan vinossa, eihän tee sitten mitään tuo. Kokeillaan nyt yhdellä kädellä ja noin. Tässä on nyt, vittu tää on, no sori Kiru sanoi, mutta tää on ihan hemmetin vinossa tää puttausmatto ja katsotaan. Katsotaan tuo linja ja noin. Sinnehän se meni. Ensimmäisellä. Ei mulla muuta. Se on moi.